No niin, terve taas. Mä teen tällaisen korttitempun. Perinteinen korttitemppu. No, sekoitetaan vaikka pinoa aikaan. Ihan randomisti miten vaan. Noin. Valitaan yksi kortti. No, valitaan toi. Näytetään se teille. Näettekö? Laitetaan se kortti tuohon. Ja laitetaan se tuohon. Ja näin. Ja sit nostetaan jostain kohtaa pakkaa. No niin. Sit laitetaan toi voi olla vaikka teidän toinen kortti. Joka näette. Laitetaan toi tohon. Sit toi tohon. Noin. Sit tää tohon. Ja sit heilautetaan. Sun toinen kortti on tossa. Ja no mikäsköhän tää olis? No tää on varmaan sun eka kortti.